Hyvää huomenta. Joo, eilen tosiaan tehtiin hyvää kanasalaattia. Mutta tänä aamuna herättiin sen verran myöhään, että ei sitä ollut aikaa. Ei ehditty laittaa sitä laatikkoon, niin piti ottaa sitten tämmönen uunilenkki-paketti mukaan. Mutta kun päästään kotiin, niin siellä se kanasalaatti meitä odottaa. Se on erittäin hyvää se kanasalaatti. Ainakin jos multa kysytään, niin kyllä se onnistui ihan hyvin. Aamuinen usva. Ei näe melkein eteenpäin yhtään mitään. Niin tänään tosiaan heräsin aamulla ja huomasin, että kello on jo 6. Oho. Nousta tässä ylös, kun oletin, että kello olisi ollut jotain 5, mutta ilmeisesti ei ollut. Nyt me ollaan Tikkurilassa, käydään tuossa Tikkurilan Prismassa, koska me ajateltiin tänään testata tehdä omaa mehua. Eli käydään ostaa Prismasta viinirypäleet, kokeillaan tehdä kefilusmehuja. Eli niitä mehuja, mitkä on niinku täällä valmiina, esimerkiksi rypälemehu, ananas-porkkanamehu, minkälaisia ne on itse tehtyjä. Eli ostetaan itse ananakset, porkkanat, rypäleet ja ehkä päärynää. Ja katsotaan, minkälaisia niistä oikein tulee. Tuleeko niistä kuinka hyviä. Joten tänään testataan sellaista. Joo, tuli muutossuunnitelmaa. Siellä S-Pankissa oli melkein mua ennen melkein 20 ihmistä. Ja mun numero oli 62 ja siellä oli vasta 45. Eli melkein tunni olisi varmaan saanut ottaa. Joo, no mennään Myyrmäkeen, niin siellä ei ainakaan ole. Pitäisi olla paljon porukkaa. Mutta yllätyin, että tuolla Tikkurilan Prisman S-Pankissa on ihan hirveästi porukkaa. No niin, mä rupeen tässä nyt valmistelemaan näitä mehuja. Mä kuvaan sitten sen laiton, koska tässä menee aikaa kun mä kuorin ja näin poispäin. Niin mun pitää noit valmistella, niin kippaan tämän osuuden ja siirrymme sitten suoraan siihen mehustamiseen. No niin, laitetaan siis nämä porkkanat tuossa meidän ananakset, kaadetaan ne tuonne ja sitten laitetaan ne mehuksi. Katsotaan minkälaista tästä oikein tuleekaan. Testataan, että tää toimii. Tää ottaa todella isoa voimaa. Noin. Mutta ensin kaadetaan nämä ananakset. Noin. Ananakset laitetaan tonne. Sitten laitetaan muutama porkkana. Ja sitten testataan minkälaista tästä tulee. Siinä on meidän ananas-porkkana mehumme. Näyttää aika erikoiselta, mutta eiköhän maista minkälaista tää on. Otetaan täältä pienoinen lasi. Tosiaan toi väli on sitä varten, että toi kaikki vaahto jää tonne, mutta kaadetaan sitä vähän. Ei huono, aika hyvä. Ei niin makea, mutta yhtä hyvä kuin kefiluksen. Nyt seuraavaksi testataan pelkkää rypäle. Jonkun mielestä se näyttää, mutta siinä on vaan vaahtoa päällä, mutta se on itse tehty. Eli tässä on pelkkää rypälettä nyt. Erittäin miellyttävää. Hyvä maku, tosi hyvää. Tässä on sitten itse tehtyä porkkanamehu. Päärynämehua. On hyvä. No niin, tässä nyt on käytiin tuossa kaupassa ostaa itsellemme tämä Americana pizza, jonka syötiin. Oli tosi hyvä, niin kuin Eetu ja Ville sanoi omalla pizza-arvosteluvideolla, että he antoivat sille korkean arvosanan. Ja toi kuppi tosta pois. Oli hyvä kanasalaattia. Jos ei muuta, niin oli hyvä. No niin, käydään tässä vielä pienoiset iltakävelyt ennen nukkumaan menoa, että saadaan tää energia laskettua itsestämme. Ja saadaan tää päivä vähän niin kuin meillä purkkiin. Ettei tarvii sitten miettiä, että eikö niin päivää saada koskaan purkkiin. Kyllä se aina joskus saadaan, mutta en osaa yhtään sanoa, että onko se niin. Mutta sehän on mun mielestä ihan hyvä, että käydään välillä, tehdään vlogeista vähän erilaisia. Ainakin pyrin siihen, että niissä on aina vähän erilaisia asioita, niin kuin tääkin, että ollaan illalla ulkona, vaikka ei olisi mitään sanottavaa, mutta onhan tää ihan kiva. Käydään tässä meidän lähipuistossa vähän. Se on kiva, kun näin illasaikaan tää on erittäin rentouttava, kun ei ole ketään, hiljasta on joka puolella ja tyhjyyttä on. Tosi tyhjä. Niin kuin, joo, kyllä on niin kuin tyhjyyttä tyhjyyden perään, jos näin vois sanoa. Se on kiva, kun tässä on just valo tässä keinun kohdalla, se vähän niinku valasee tähän, niin mun ei tarvitse valasta itteeni. Mutta on ollut ihan kiva tehdä näitä vlogeja joka päivä, että on yrittänyt silleen tehdä aina joka päivä, vaikka tiedän, että moni sanoo, että ei sun tarvi, mutta haluan nyt kokeilla tätä, kun on jäänyt tähän niin pahasti koukkuun, että miten tää mulla toimii ja näyttää siltä, että ei loppua näy. Että pitää vain niin tehdä, olla aktiivinen, näin poispäin.
Julkaisin tuossa TikTokissa niin semmosen videon, missä mä lainasin toimistopoikien, kun ne oli kuvannut klipin, missä tää Kevin niin rullas noilla kärryillä, niin mä laitoin siitä ääni alun, kun se huutaa silleen let's go, niin mä laitoin siihen silleen mun naama ja sitten niin kirjoitin, että kun Kevin tulee meidän lähialapasta ovesta ulos, niin mä katson silleen niin kuin, ihan niin kuin se olisi tulossa sieltä ovesta ja niin kuin silleen let's go. Hyvä, ettei se rysähtänyt mihinkään, koska se olisi ollut aika kauhea video sen jälkeen, että niin kuin, eikä se olisi yhtään hauska muuten, jos se tolleen tekisi. Mutta mun mielestä toi on ihan hyvää promoa noille toimistopojille, että jos katsotaan, että kauanko menee ennen kuin joku sanoo, että tää on kiusaamista, niin ei mun mielestä, koska mun mielestä se on erittäin hyvä promo heille. Että voi käyttää niinku silleen, että kunhan siellä laittaa, kuka sen alkuperäisen äänen on laittanut, niin se riittänee. Ja mun mielestä siinä videossa ei tapannut mitään kiusaamista, se on vaan niinku, että mietin, että miten, kun se ääni oli niin hyvä, niin mä ajattelin, että kokeillaan tämmönen hauska, niinku tämmönen, että mä menen kauppaissa, että tulee Kevin sieltä niinku ovesta, mutta mä niinku katon silleen, kun se kuuluu se ääni siinä. Kokeilin sitä, niin sitä on nyt katsottu melkein 2000 kertaa, ja yllätys, sitä ihme, että niitä katsotaan niin paljon, että ja ennen kuin joku sinne kommentoi, että niin sä teet tätä vaan sen takia, että sä voisit hyötyä jotenkin toimistopojista, niin ei, minä vaan koin sen silleen, että siinä oli hyvä se alku, niin ajattelin, että kokeillaan tehdä ensimmäisenä, kun siinä ei kukaan ollut vielä tehnyt, että tuosta äänestä niin kuin sitä juttua, niin ajattelin tehdä nyt kokeilla, että voisiko se toimia. Uskon kyllä, että kyllä se varmaan toimii. Jahas, tänne näköjään sitten tultiin rymistele tänne puistoon. Tai tohon näköjään puistoon, en tiedä miksi. En tiedä. Mutta joo, tämmöinen päivä tällä kertaa. Kiitos, että katsoitte tämän vlogin. Me nähdään taas huomenna uuden vlogin parissa. Että katsotaan nyt, että mitä silloin on tarjolla. Mutta meikäläinen rupeaa nyt tässä kuitenkin editoimaan tätä vlogia purkkiin, että saadaan tää tänään pihalle. Kiitos, että katsoitte tämän vlogin. Meikäläinen kiittää. Se on meikäläisen puolesta. Moikka, moi moi!